Mä laitoin ne viikonloppujuomat siihen hihnalle. Sitten mä iskin sen satasen siihen pöytään. Ja sitten myyjältä tippui leukalattialle. Osaatko laskee? Laitan vaan läpi tässä siitä, niin piippaat siinä viivakoodi. Laitat siitä, kato. Tää on iso seteli. Niistä tosta eurolleen rahat takaisin. 10 senttisiä myöre. Mä saatiin jonkun auttamaan. Alo. Kassalla 6 tarvitaan laskuapua. Ei se ole ikinä nähnyt niin isoja seteleitä. Mä sanoin sille, että pidä loput, jos et osaa laskea. Mutta hei Jussi. Sulla on kiva näköinen toi krakka. Myytkö 10? Tai hups, 20. Kuule Mara, miksi sä vois siirtyä nykyaikaan? Tää sun käteistä heittely ihan, no, ihan toi ihan pelle. Kyllä minä sanon, niinku huudan käteisen nimeen. Nimittäin sunnuntaina ei käy enää tunnuslukukortit Kelan sivuilla. Sitten pitää mennä käymään tuolla toimistossa. Sitten se kaikki hakkerit ja tällaiset, tiiäksä. Jos sä rupeat käymään tuolla internetissä laittamaan sinne omia luottokorttitietoja, niin pff, hakkerit, tiiäksä. Ja sit mä varmaan otin sen foliohatun päästä pois. Missä sun foliohattu muuten on? Miten mä sitä tekisin enää mun pimeitä duuneja? Ja mitähän pimeitä duuneja sä voit tehdä? Vahdin mun siskon muksuja, okei? Okay? Se on mulle iso tuloerä, niin. Sitä paitsi, amerikkalaiset on tutkinut, että käteisten käyttäjillä on 17% pienemmät kulut kuin sähköisen rahan käyttäjillä. Siis mä säästän. Ja siitä huolimatta kaupan tiskillä sä isket setelit pöytään ja sanot kassalle vielä, että pidä loput, jos et osaa laskea. Sitten sä heräät varmaan. Tai sitten mä heräsin. Minä käytän aina pankkikorttia. Piste. Mara, mä ymmärrän, että sä oot syntynyt varmaan joskus 1800-luvun loppupuolella ja oot oppinut ensin käyttää jotain helvetin oravan nahkoja ja sen jälkeen vasta käteistä, mutta mä kerron teille veljet, käteinen on vaan rasite. Perustele toi. Tai joudut ottaa sen takaisin. Totta kai mäkin vanhassa elämässä käytin käteistä rahaa, mut sit mä sain tarpeekseni. Ensinnäkin A, mut ryöstettiin joka päivä. Mulla ei ole kauheasti mitään antaa, mutta hei, jos tähän silleen, että mulla on täällä, mulla on 500, 600, 700, 800, 900 euroa, jos otat nää kaikki, niin käykö, jää säästä kaikki! Liittymään halusin vaan kysellä, että mikä liittymä mahtaa olla, mutta kyllä rahakin kelpaa. B. Sitä käteistä. Sitä oli joko hiivatin tuutissa. Ei saatana. Ei mitään. Ja, tai siis enää mun jaksa joka taskua tai muista jokaista taskua tarkistaa. Varsinkin kun mutsi teki se aina ennen kuin mä asun himassa. Eikö sä asu vieläkin himassa? Mä asun mun eksällä. Siinä on vissi ero, jumalauta. Pönttöpää. Okei. Sitä paitsi mulla on vielä syy C:kin. Se? Mä olin kerran kuussa ihan klessana. Siis aivan rikki. Jahas. Tuttu potilas tiellä näin. Mikäs se tällä kertaa tänne lasarettia ajaa, Matti poika? Herra lääkäri. Mikä minun vaivaa? Ja mikä sinun vaivaa? Kuulehan. Kyllä minä näkisin, että sitä on tullut taas käytettyistä kätteistä rahaa. Etkö sinä muista, Matti, ollaan puhuttu aikaisemmin, että siinä on tuhansia, ellei miljoonia bakteereja, jotka saattavat mennä sinun suusta, nenästä tai mistä tahansa reiästä sinun kehon sisääsi. Tämä on reaktio niitä vastaan. Onko minulla HIV? Onko HIV? No kuule, ei tietääkseni HIV tartu vitosen setelistä. Mutta siitä herääkin kysymys, että oletko ollut Tallinnassa? Joten siinä muutama syy sulle. Okei. Saat takaisin, okei. Mites Jussi? Mites sulla on nää maksuhommat? Onko se
Maksat sen luonnossa vai? Mitenkä tota noin komena miehenä? Niin sanotusti luontavissa winkuu. Wang wang wang! Tiedätkö, niinku painaa... Mä maksan tällä. Sulla on varmaan paljon muijia. Paljon. Kaikki on teeksä suhteellista, eiks niin? Voiks tässä maksaa MobilePaylla? Oh my god! Onks sun MobilePay? That's so cool! Kela, tää on MobilePay! Ai saa paljon naisia. Sä oot ihan hullu viileä. No, viileä. Mut hei, jätkä. Kahvit on juotu. Meikäläinen ainakin lähtee takaisin hihnalle, painaa duunia. Että nähdään taas ensi kahvitauolla, eiks niin? All right. Lähtisitkö mun kanssa kahville? Ja siitä mun sohvalle? Mulla on Mobile B. Joo, ja mulla on poikaystävä. Ymmärrät sä? Kuka ei puhu mun mimmillä? Ilman mun lupaa! Tajuutsä sä? Ei puhu mitään. Vittu, me ollaan jätet poikata. Mulla on tää Mobile Bay. Vittu, Mobile Bay. Hommasen näköinen jäi siitä.